Moro! Taas on tullut lunta. Kuka ei arvannut? Ja nyt tätä on tullut niin paljon. Mä ajattelin, mä vähän tuossa juttelen samalla, kun mä aurailen, niin päästään vähän ajantasalle kuulumisista ja te voitte katsella lumilingon lumen lentämistä, kun mä tuossa höpötän samalla, kun ajetaan. Mennään hyttiin. Tai kokeillaan nyt toi käynti ensin, kun viimeksi mä joudun sahaa aika paljon. Että onko akku tyhjä tällä kertaa. Hehkutetaan pikkasen ja katsotaan, jaksaako pyörittää. Hyvin lähti. Ja lumi kaikki tänne sisälle. Ja mulla on näköjään voimaulosottokin päällä. Laitetaan se lämpeämään ja mennään harjaamaan lumet. Noin. Niin, tässä on ollut nyt yhtä sun toista. Noihin muihin harrastuksiin liittyvää tapahtumaa ja oho, meillä on iso vaihe päällä. Ei se mitään. Käännys. Ei oteta aisaa mukaan tuosta peräkärrystä. Lumet. Vedetään nyt tästä nämä suorimmat tänne alamme. Siihen niin dumpataan niitä. Videokuvauskalusto on tullut päiviteltyä tässä näin, niin mä oon niitä tutkinut vaan, niin on mennyt aika siihen. Tuo videotuotanto on jäänyt vähän vähäisemmälle. Ylläpihalta siivoo nyt tätä kasaa pois.
tuosta just tähän ahtaampaan kohtaan piti itse ajaa. Käydään tuolta hakee toi parkkipaikka. Sitten veto pois. Taas mennään tästä nää alaspäin. Vähän nyt levennetään samalla. Jarrut on pikkasen jumissa. Vähän pienempi vaihde. Toi keski terä, niin tai toi keskiosa kulunut. Voidaan nappaa nyt toi. Ihan tästä kämpäilystä. Sattuu. Onks mulla vähän epätasapainos toi linko? On se vähän. Koittaa höylää tästä taloedusta niin puhtaaks kuvaa saa. Mm.
Eiköhän mä oon saanut puhuja ajaa samaan aikaan. Lähdetään siirtää toi toinen kippu tosta vähän sivuun. No niin, nyt toi nämä viimeiset putsaukset tältä päivää, niin kyllä se siitä pikkuhiljaa puhdistuu. Täällä alkaa valo hämärtyä, mä puhdistan enää tän alueen tästä mun ympäriltä ja mä alkaa jo mittaa noi kulutusterien jaon, niin jos tilais uudet kulutusterät tähän. Joo, elikkä terät on 150 pitkiä ja 21 on jako. Terveisiä täältä editointipöydältä. Unohin kuvaa outron tälle videolle, joten jos tykkäsit videosta ja vielä kattelet, niin kanava tilaukseen ja peukkuu videolle. Me nähdään ensi kerralla sitten jonkunnäköisissä samantyylissä merkeissä, että näitä erilaisia puuhaamisvideoita tulee tässä talven mittaan ja keväällä ja kohta on tuossa toi kuvassa näkyvä veneen kaivuu tuolta hangesta ja vähän pitäisi huoltoa ja erinäisiä juttuja siihenkin tehdä, mutta pidemmittä puheitta, niin se on seuraavaa kertaa. Se on moro. Anne kamera vielä.